Mitkä fiilikset? Heikkoilla. Niin kun nyrkillä kyrpään saman tien siinä kun tekee ja vedä sitten ihan helvetin kovaa. Nyt anna mennä! Me puhutaan lajista nimeltä CrossFit, jos sä haluat siinä tulla Tää on paremmin. oikeesti sairas veto. Mä otan paidan pois. Otetaan vasta loput. Ehdottomasti. No niin, täällä on Lasse. Saanut just painettua Open-lajin 252. Mitkä fiilikset? Tosi hyvä. Ei vaan, siis pettynyt on. Tosi pettynyt, mutta toisaalta sitä saa mitä tilaa. Tää on niinku hyvä tehdä näitä, että ihan sama kuinka paljon sä teet PK-lenkkiä ja teet vipunostoja ja käyt vaikka jossain mittauttamassa laktaatit ja näin. Ja salin puolella et saa mitään aikaiseksi. Jos et sä oot tehnyt thrustereita ja leonvetoja sillain munat luukkuu meiningillä, niin vaikka kuinka kiva olisi tehdä pelkkää painonnostoa ja askelkykyä. Sä tuut paremmaksi siinä, mitä sä teet. Ja nyt niin tää kertoo mulle, että mä en ole tämän tyylistä harjoittelua tehnyt läheskään niin paljon. Sitä salaa aina toivoo, että nyt varmaan tulee hyvä tulos. Mutta sitten siellä on niin nyrkillä kyrpään saman tien siinä, kun rupeat tekee. Ja se oli niin kuin oletettu tulos ja ihan niin kuin täysin ansaittu. Mutta, ja oon pettynyt itteeni ihmisenä. Meneekö tää uudestaan? En. Tatu, mä veikkaan, että sä et kyllä voita mua tässä laissa. Mistä sä niin päättänyt? Toi 60 kiloa thrusteri, se painaa sulle liikaa. Jaa. Mä taas veikkaan, että mä voitan sut jollain puolella minuutilla. Puolella minuutilla? Mitä on Tonin veikkaukset? Mä veikkaan, että mä häviin teille. Joo. Tatu, mikä meillä on betsi tässä? No, sä oot mulle Ei me tota voida laittaa. No Stolperin ruu. Joo. Eli lounaan veto niinku kuulitte. Mä tykkään tehdä nämä openit. Tää on niinku hyvä semmonen mittari, että missä tämän lajin suhteen mennään. Sitten kun itsekin tekee reenejä, niin aina kun jos suunnittelee itselleen, niin sitä helposti ajautuu siihen, että pelaa siellä mukavuusalueella. Jos ei niinku ulosmittaa fysiikkaansa, niin kuin esimerkiksi minä en sillä lailla kilpaile missään, niin sitten se on vähän kiva tehdä emomia ja sitten on vähän hikiä hengästynyt. Mutta sitten kun lyödään tällainen, tiedätkö, tämmönen päin naamaa, niin siinähän sitten konttaat ja tiedätkö, etit omia kenkiäsi ja tajuat, että on niinku puolet tekemättä vielä. Mones openit oli siinä? Mä haluan tehdä, jos tulee noin paha olo urheilussa. En mäkään. Hyi. Mä ois voinut mennä kyllä kovempaa. Kyllä sä pystyt vielä parempaan. No joo, mut tänään ei. Sunnuntaina. Toi oli tän päivän all out. Joo, tänään oli huono päivä. Kaikki on suhteellista. Mä oon iloinen, että mä pääsin maaliin. Me kaikki ollaan siitä iloisia. Sieltä 2012 vuodesta tehty. Varmaan. Mulla on just 2022 jäi loukkaantumisten takia väliin. Mä en ole tätä aikaisemmin tehnyt. Ja kaikki muut mä oon tehnyt. Eli voidaan puhua niinku lajin pioneerista ja konkarista. En mä ole lajin pioneeri enkä konkari, mutta mä oon jo 10 vuotta näitä tehnyt. Mä tiedän mitä nää on. Joo. Tee open. Niin. Oli vaan hirveä olo koko ajan. Ei pysty yhtään puskeen. Koko aika niin heikko olo. No sain ainakin tehtyä. Voi olla niin, että pyörit vähän aikaa ympyrää ja tuut siihen tulokseen, että no parempi lähtee himaan. Oli jo ennen suoritusta vähän huono olo. Vasta suorituksen jälkeen olikin. Useimmin se on se, että Ei tiedä tänään tulla tekemään tätä ollenkaan. Ei mitään järkeä, haluttaa tehdä, mut get the job done. välillä tälle. Ihan hyvää semmoista mentaalia varmuutta tulee myös siitä, että kyllä pystyy välillä suoriutumaan ihan hyvin, vaikka
ei ole ihan optimaalinen. Rupeet vaan tekemään, niin se tempasee mukaan. Oli kyllä aika heikkoa. En mä nähnyt sua noin rikki Tässä kun puhuttiin, että minkä takia ei lajinomainen suoritus lähde, niin äsken juteltiin siitä, että miten tämä laji on muuttunut niin kuin alkuajoista. Et alkuaikoina silloin 10 plus vuotta sitten tehtiin... 15 vuotta sitten tehtiin... No siis se oli hyvin se Glassmanin ajatusmalli, että tee kapletteja ja tripletteja korkealla intensiteetillä niin kuin aikaa vastaan. Joku niin kuin tyylin 21, 15, 9 tai 3 kierrosta tai näin. Ja sä tuut paremmaksi niissä. Mutta tää on mennyt sekaisin, niin tää sosiaalinen media on tehnyt vähän sen, että kun siellähän eniten ääntä saa ne niin tämän lajin lippulaivat. Ja silloin vähän unohtuu se, että ne, jotka on tuolla gamesseissa, niin ne on niin ammattiurheilijoita. Niiden ei tarvitse käydä välttämättä oikeissa töissä ja ole sitä ja tätä ja tota. Ne pystyy täysin keskittyä siihen harjoitteluun. Heillä on huomattavasti paljon enemmän aikaa ja resursseja reenata. Niin tämän tyylinen harjoittelu, jos sulla on 11 reeniä viikossa, niin sä voit ihan hyvin käyttää 3 tai 4 reeniä niistä pelkästään vaikka johonkin skilliin, jos se on sun probleema. Mutta jos sä käyt 2 tai 3 kertaa viikossa reenaamassa, niin vedä sitten ihan helvetin kovaa. Noni perkele! Satana! No niin, full sender. Jos sä taas sit käyt sen lisäksi 5 kertaa pelaamassa lätkää ja 3 kertaa sitä ja tätä ja nukut 2 tuntia ja sä tiedät, mistä mä puhun. Kyllä. Mutta jos sä tässä lajissa haluat tulla paremmaksi. Sitä! 10 Sitä pitää haluta! Ja sulla on rajallinen aika käytettävissä, niin älä tuhlaa sitä 45 minuutin harjoitusaikaa siihen, että sä teet jonkun PK-reeni. Se on just näin. Vedä sitten kovaa. Go! Se on just näin. Ja sitten taas tää on niinku sille 99%, ketkä käy tunneilla ja tää on semmonen, että käy sen 3 kertaa viikossa, niin voi vetää aika kovaa. 3 kertaa viikossa. Jos ei tee muuta liikuntaa, niin sä voit vetää aika kovaa. Hyvä! Hyvä äijä. Ai vittu. Äijä full send. Koska se määrä liikuntaa, ja jos nyt ajatellaan sillain, että sä käyt tunneilla 3 kertaa viikossa, niin ei se alas sillain, että kun sä tuut tuosta tuulikaapista läpi, niin siinä coachi lyö sulle kahvakuulla ja sanoo, että vedä tunti täysiä joka suuntaan. Vaan siinä on, ensin käydään taululla läpi mitä on ja tehdään alkulämmittelyt ja voi olla joku voimaosio tai ei oo. Ja sitten on se intensiteettihomma. Jos sä lasket näiltä 3 kerralta sen korkean intensiteetin yhteensä, vaikka joka kerta olisi vartin kova AMRAP, niin siltikin se on vaan 45 minuuttia korkea-intensiteettistä liikuntaa viikkoon. Ja se ei ole saanut ketään ihmistä ikinä missään olosuhteissa alipalautuneeseen tilaan tai ylikuntoon, jos se hoitaa asiansa muuten. Kyllä. No niin äijä. Pian lähtee liikkeelle. Mikä fiilis? Hyvä. Alle 11, 17. Noniin, siinä on tavoite. Se on vähän päälle minuutin parannus sun viime vetoon, eikö se ole? Joo, se on ihan tehtävissä äijä. On äijä. Tässä on isot panokset. Niin on. Sitten on niinku oma kokemus niinku urheilijapuolelta on myös se, että vähän tässä viime vuosina itsekin menin semmoiseen suuntaan enemmän, että lähdetään rakentamaan sitä kautta, niinku, että tehdään pelkkää PK:ta ja pelkkää painonnosta ja pelkkää jotakin. Että sitä on pilkottu niinku liikaa ja jätetty tää lainomainen No mulle ei toiminut. Musta tuntuu, että mun kehitys junnas 3 vuotta aika lailla paikallaan. Mä haluan nähdä sitä storya sun IG:ssä. Etkä säkään varmaan halua mun. Sä tuut näkee sen. Pian se nähdään. Ja voihan olla sillä, että jollekin sen tyylinen sopii. Niin. Mutta mä uskaltaisin väittää, että valtaosalle se ei ole paras tapa kehittyä tässä lajissa. No sulla nyt on enemmän rajapintaa, oot jutellut niinku suomalaisten tähti crossfit-urheilijoiden kanssa, niin mulla on semmoinen käsitys, että vallitseva harjoittelumetodi siellä ei ole ihan hirveänmoinen syklittäminen, että tehdään PK:ta ja sitten tehdään sitä, vaan vähän kaikkea koko ajan. Mikä on virallinen tuomari? Virallinen. Ai jaa, okei. Okay. Joo, sillä että se lajinomainen tekeminen ja intensiteetti pysyy koko ajan yllä, mutta ne pikkusen vaihtuu niin kuin kuukausi- tai viikkotasolla ne painotukset, että viedään vähän jotain eteenpäin, mutta se ei ole semmoinen, että nyt jätetään crossfitti kokonaan pois, tehdään PK tai painonnostoa tai voimaa ja jotain, että ellei sulla ole ihan hemmetin iso aukko jossain, niin. Että sun tarvii oikeasti saada niitä
ylös, mutta muuten niin tää on nyt eka kausi ja vuosi, kun mä oon tehnyt tällainen tämän mun off-season treenin, että on pysynyt koko ajan se crossfitti siellä. Tuntuu, että mä oon nyt parhaassa kunnossa koskaan. Sitten solmut. Mä vedin vikan soudun ihan Taijukankaalla, noi oli ihan vitun löysälle ja mä vaan vetelin. Nää solmut on helvetin hyvä, kun ottaa tohon sen tietyn löysä. Niin ne ei löysty soutaessa ja just jos tarvii lähteä, niin se on aina tollainen. Sillä on iso merkitys, että kuinka paljon sä reenaat. Jos sulla on nyt vaikka 6 reenipäivää viikossa ja sulla on osa niistä on tuplatreenejä, niin et sä nyt silloin voi ampua jokaista harjoitusta niin kuin täysiä. Ei. Ja niin kuin mä sanoisin hihavakiona semmoisen, että jos sulla on vaikka 6 harjoituspäivää viikossa, niin ehkä 2 päivää niistä voisi olla semmosia, mitkä kehittää sua ja loput on ne ylläpitäviä. Et sä voi olettaa, että jokaisella harjoituskerralla sä pusket itses ihan äärimmille. Äijä, full send. Sendaan Mika. Noniin! Tätä pitää haluta. Äijä. Tätä sun pitää haluta. Sun pitää. Halua sitä! Mutta sitten jos sulla on 3 harjoituskertaa viikossa, jotka on tyyliin puolesta tunnista tuntiin, niin silloin kannattaa mennä Kyllä. jotta saa ne parhaat hyödyt. Halua sitä! Nyt mä tiedän, tää on niinku vähän jää alkaa ritisee jo tässä alla, koska on paljon puhuttu PK-harjoittelusta ja kuinka tärkeää se on. Mutta nyt täytyy muistaa, että tämä konteksti, missä me nyt puhutaan, niin me puhutaan lajista nimeltä CrossFit, jos sä haluat siinä tulla paremmaksi. Viimeinen! Ota se! Ylös! Alas, alas! Soutaan! Soutaan! Mene! Sitten jos puhutaan yleisestä hyvinvoinnista, ihmiset, mitkä on todella huonokuntoisia, niin heille esimerkiksi 2-30 minuutin kävelylenkkiä viikossa on todella hyvä, jos ei ole, niin tee muuten mitään. Mutta jos sä tässä lajissa haluat kehittyä, ja mä oletan, että nyt puhutaan siitä, niin en mä niin kuin tuhlaisi niitä vähäisiä voimavaroja ja resursseja siihen, että mä tekisin jotain hyvin kevyttä ja maltillista. Kyllä. Nyt painaa! Kaikki siihen! No sitten joku varmaan kirjoittaa sulle kommentit, no joo, mutta jos on semmoinen fiilis, että ei jaksa tehdä. No ei silloin kannata väkisin puskeekaan, mutta niin kuin yleisesti ajatellen, että jos on 3 reeniä viikossa ja 2 niistä on pitkää PK tai 1 on painonottoa, niin ei kannata sitten ihmetellä, jos ei se fräni lähde. Nyt anna mennä! 2 tonniin! Vedä! Ihan sairas aika! Nyt tulee ihan sairas. 0,5! Ihan sairas! Joo. Sitten näissä treenimäärissä ja treeni-intensiteetissä ja siinä, että kuinka usein pystyy treenaamaan, niin siihen vaikuttaa tietysti se sun oma kuntotaso ja mihin sun kroppa on tottunut. Et jollekin vaikka mun treenimäärät saattaa kuulostaa tosi paljolta, mutta kun niihin on pikkuhiljaa kroppa tottunut. Vittu äijä on kyllä sairas. Ei sulla ku vetää vaan. Vittu, oli kova. Eikä syytynyt. Jani Mari toho. Vittu, nyt oli kova. Vittu jes! Kun on puhuttu PK-harjoittelusta ja muusta, niin mitä siitä on hyötyä? Siitä PK-harjoittelusta on nimenomaan se, että se on työkalu, millä pystytään nostamaan kokonaistreenimäärää. Ensin sitä kokonaistreenimäärää nostetaan matalatehoisilla lisätreeneillä, ja se on työkalu, että nyt mä pystyn treenaamaan todennäköisesti enemmän myös kovempitehoisia ja palautumaan niistä. Että se kaikki on niin suhteellista, että ei ole yhtä oikeaa kaikille. Että kaikki kun tekee näin, niin kunto kohenee. Toi oli oikeesti sairas veto. Se oli ihan sairas. Kiitos äijä. Äijä paransi minuutti 15 sekkaa sun ekaa. Miten se on edes mahdollista? Mä tiesin. Tää oli mun laji. Vittu mikä olo. Äijä sendas. Vittu mikä olo. Ihan vitun paha.
jos olisi yksi semmonen oikea tapa, mikä toimisi kaikille, niin kaikkihan siitä tekisi. Kaatu Mikka fiiliksi. Meinaatko uusia vielä? Todellakaan. Paljon sun aika oli? 11.17. Paljon mä jäin? 10... 12 sekkaa. Joo. Missä olisit voinut parantaa? Tai jos kun seurasit vierestä, niin missä Samppa veti kovemmin? Ehkä osalle katsojista ei välttämättä ymmärrä tai ole käynyt tai ei tiedä sitä, minkälainen vaikutus on myös tällä ympäristöllä, missä me ollaan ja mitä me tehdään. No, noin Volvoillakin Samppa veti selvästi. No ei ole selvästi, mutta vähän kovempaa niissä. Ja muuten mä väitän, että tankoliikkeet meni aika samaa vauhtia. Joo. Mut joo. Miten soutu? Loppusoutu mä vedin 1500–1600. Sam veti varmaan 1700 plus. Joo, se on kova soutu. Se, että mitä siinä sun treeniohjelmassa lukee tai mikä on päivän treeni, niin se on loppujen lopuksi aika pieni osa sitä, mikä saa ihmisen tuleen tänne salille. Vittu toi oli kova veto. Miten meni? 15–16. Sam. Mä oon ihan varma, että ei toi voi voittaa mua tässä. Mulla on 11.17. Niin, että sinne on kiva mennä, niin se, mikä niinku täällä on... No mä sanoisin, että se on niinku tärkeä homma. Vittu mä saan mä laitan sen heti. Ei vittu! Kuvas se kun mä postaan sen. Se on hyvä, jos te muutat yhteen, niin päästä oppii mestarista. Niin no, just näin. Just näin. Niin, koska jos ajatellaan, että sä tuut vaikka tänne 3-3-sataselle asiakkaalle, niin sä treenaat seuraavat 5 vuotta. Todennäköisesti se ohjelmointi vaihtuu. Välineistö on muuttunut, hinnat on muuttunut, valmentajat on voinut muuttua, mutta jos se henki ja se ympäristö... Ei vittu, mulla asu pilkkaamaan nilkkaa. Katso mitä mä postaan nyt. Mä laitoin eilen Samille, että laitan tän kun häviät mulle huomenna ja nyt se asuu vittu omaan nilkkaan. Paljon tälle eroa? 12 sekkaa. Äijä mun piti laittaa tää. I don't know you had that kind of speed. How'd you do it? I don't know. I just... Joo. I do it. I'm fast and you're slow. That's how I do it. Speed, how'd you do it? Sä tiedät, että sä meet sinne, niin se harjoitusympäristö tempasee sut mukaansa ja tulee semmoista positiivista painetta siihen omaan reenaan. Ei vaan, nyt mä en olekaan surullinen, koska mä en ois voinut vittu vetää tuo kovempaa. Erittäin iso merkitys niillä harjoituskumppaneilla. Sillä on hirveän iso merkitys sillä ympäristöllä. Jee. Ei muuta kuin kohti uusia haasteita, niin se Sam vaan vei tän kilpailun. Yes! Saatiinko myös semmoista matskua, mitä sä halusit? Saatiin ja sitten... paidan pois. Jep. Otetaan vasta lopuksi. Tuu kokeile. Vai mitä? Ehdottomasti.